Investors Housen toimitusjohtaja Petri Roinen. IHOlta saatiin tänään Q3-tulos, joka oli operatiivisen tuloksen osalta vertailukautta parempi ja taisi olla myös historian paras. Niin haluaisitko lyhyesti käydä tuon Q3-tuloksen pääkohdat läpi? Joo, se oli niin kuin tosiaan meidän paras kvartaalitulos operatiivisesti ikinä. Ja siinä tietysti suurin ansio on meidän porukalle, jotka teki pahuksen hyvää työtä. Se on niin kuin siinä keskiössä. Ja sitten muita seikkoja on ehkä se, että meidän niin kuin tuotot vertailukauteen nähden kasvoi semmoisen 61%, joka tuli myös sitten tietysti niin kuin yrityskaupoista, jota viimeisen vuoden aikana on tehty. Ja ehkä kolmas seikka siinä oli sitten se, että onnistuttiin myös kulupuolen hallinnassa. Että meillä viime kevääseen nähden niin kuin meidän niin kuin yleiskulut tuli vähän alaspäin. Ja se niin kuin ehkä sinetöi sitten tämän Q3:n ennätyksellisen tuloksen, joka sellaisena sitten taas niin kuin edustaa just sitä, mitä me tavoitellaan, että kasvavaa operatiivista tulosta ja kasvavia osinkoja, joita nyt on sitten 6 vuoden verran putkessa. Analytikille tuli tuossa viikonloppuhommia, kun perjantai-iltapäin tiedotti tämmöistä isommasta asuntoportfoliokaupasta, eli myyttää kansainväliselle sijoittajalle valtaosan teidän asunto-omistuksesta pois 15,5 miljoonalla, niin haluaisitko tämän kuitenkin tuore tapahtuma, joka käydä tämän portfoliokaupan niin pääkohdat läpi? Joo, tämä on tietysti harmillista, että tuli nyt viikonloppuhommiin. Me yritettiin ajoittaa sitä kauppaa torstaille, mutta sitten se eri syystä johtuen venähti perjantaille, mutta niin joskus käy. No joo, me niin kuin ajateltiin se sillä tavoin, että me on aika systemaattisesti nyt viime aikoina niin kuin vähennetty meidän painoa niin kuin pitkäaikaisessa kiinteistöomistuksessa ja vastaavasti allokoitu pääomia toisaalta palveluliiketoimintaan, kiinteistövarallisuuden hoitoon ja sitten toisaalta näitä kiinteistökehityshankkeisiin. Ja nähdään niin kuin tämän eteenpäin katsoen nimenomaan siellä niin kuin mielenkiintoisimpia mahdollisuuksia. Tämä oli niin kuin se logiikka, miksi niin kuin tämmöinen kauppa tehtiin ja mihin sitten jatkossa painotetaan. Kiinteistösijoitusmarkkina käy Pohjoismaissa ja Suomessakin tällä hetkellä tulikuumina ja tuottotasot on painunut melkein kaikissa kiinteistötyypissä niin historiallisen alas. Ja tosiaan teille jää tämän kaupan jälkeen niin pienempi määrä asuntoja ja sitten loput kiinteistösijoituksista koostuu pääosassa toimitiloista. Niin, onko mahdollista markkinatilanne huomioida, että nähdään myös jatkossa divestointia? No nyt me ollaan, niin kuin äsken totesin, että meidän painopiste tässä kiinteistöliiketoiminnan arvoketjussa on nyt sillä lailla, että kevennetään siitä pitkäaikaisesta kiinteistöomistuksesta ja painotetaan palveluihin ja kiinteistökehitykseen. Ja meillä on nyt niin kuin putkessa kukkulahanketta ja niin kuin investointipuolella. Meillä on niin kuin kaupan jälkeen myös niin kuin omavaraisuusaste varsin vahva ja likviditeetti varsin hyvä, että me ollaan kiinnostuneita niin kuin tulee uusista investoinnista ilman muuta, sellaisista investoinnista, jotka on niin kuin tarjoaa meille ennakoitavaa tuottoa, jotta voidaan jatkaa hyvää kannattavuuskehitystä ja sitä kautta sitten niin kuin osakkeenomistaja osinkotuottoa. Näin mä sitä niin kuin ajattelisin. Te tuossa Q3 aikana teitte, tai lokakuuta elettiin jo solmittaa kaupat tämän kukkulahankkeen tämän sairaanhoitopiiriltä hankittaville niin kiinteistökokonaisuuden ja sitten sairaanhoitopiirille takaisin vuodettavien tilojen osalta ja sitten teitä esisopimuksia näistä purettavista ja säilyttävistä rakennuksista. Niin, haluaisitko kertoa, että missä tässä kukkulassa tällä hetkellä mennään ja mikä teillä on aikataulu tämän aluekehityshankkeen suhteen? Joo, tämä on niin kuin laaja kokonaisuus, josta niin kuin vähän jakaa osiin. Niin ensimmäinen havainto on se, että siis me ollaan siinä kolmasosalla mukana. Siinä on kolmen yhtiön konsortio, 3x1/3 omistukseen ja se kaikesta niin kuin kiinteistöistä ja kehityshankkeista ja tuotoista ja kuluista 1/3 on meidän. No sitten yksi kauppa on tehty. Se on 17 603 vuokrattavaa neliötä toimitilaa, joka vuokrataan sairaanhoitopiirille takaisin ja tämä kauppa toteutuu vuodenvaihteessa. Ensi vuoden alusta se tuottaa semmoisen noin 3,1 miljoonan nettotuoton tälle omistavalle yhtiölle, josta taas 1/3 on meidän. Verojen jälkeen sitten ja kulujen ja verojen jälkeen tietysti niin kuin se tuottotaso on sitten esimerkiksi 600-700 000 niin kuin investorsauselle tai tulos. Se on niin kuin selvä. No sitten on kaksi esisopimusta, jotka eivät ole niin kuin yksin meidän päätettävissä, vaan edellyttävät hyvinvointialueen tulevia päätöksiä. Hyvinvointialueet organisoituu ensi vuonna
ja tekevät sitten päätöksiä. Heillä on 2022, 3 ja 4 aikaa tehdä niitä päätöksiä. Se ei ole meidän valinnan, milloin he tekee. Mutta niistä päätöksistä ensimmäinen koskee sitten sitä, että noin 20 000 neliöä niin sanotusti säilytettäviä sairaalakiinteistöjä. Niiden osalta tämä kolmen yrityksen konsortio lähtee sitten kehittämään niitä ja etsii niille uudet käyttötarkoitukset. Onko ne sitten niinku hyvinvointiklusterin yrityksille tai voiko niitä tehdä opiskelija-asunnoiksi tai se on niinku auki oleva kysymys tutkittava. Mutta toisessa vaiheessa puhutaan 20 000 neliöstä säilytettäviä rakennuksia 2,5 kilometriä Jyväskylän keskustasta. Ja sitten kolmas vaihe on se, jossa on noin 60 000 neliöä purettavia sairaalarakennuksia. Ja niiden tilalle yhdessä Jyväskylän kaupungin kanssa on käynnistetty kaavoitus, jossa niin kun meidän ymmärryksen mukaan pitäisi olla mahdollista noin 100 000 kerrosneliömetrin asuntorakentaminen. Ja tämä sitten ajoittuisi sanotaan niin kun 10-15 vuoden jaksolle. Ja niin kun näin nämä niin kun vaihe 1, 2 ja 3 jäsentyy. Ja vaihe 1 on selvä, mutta vaiheet 2 ja 3 sitten niin edellyttää muiden kuin meidän, eli hyvinvointialueen päätöksiä. Tämä oli hyvin tiivistetty. Kiitoksia Petri haastattelusta ja tsemppiä loppuvuodelle. Kiitos.